Olen ollut työharjoittelussa Kolmio-sairaalassa K5B-osastolla. Se on munuaisen siirto-osasto. Joskus tehdään komppi munuaisen ja haima yhteensä siirto-osasto. Se tehty paljon lääkehoitoa, haavahoitoa, postoperatiivinen hoitotyötä. Mä aina ohjaajan yhteisessä työssä. Mutta yksi päivä mun siellä yksin. Ohjaajahan on sairauslomalla. Mä pidän itse vastuun yksi potilas, mutta mä voin kysyä enemmän ja tarvitseeko apua muiden hoitajalta. Minä itse en tykkää ottaa potilaan vitalit. Se on vähän tylsää. Mutta mun nyt työharjoittelukokemus opettaa mulle yksi hyvä kurssi. Kerran uusi potilas tulee, mä otin hänen vitalit. Huomasin verenpaine on matala ja hänen kasvo on kapea. Sitten mä otan lablat, tilannut yksi ablat. Peruslabla tulee ja verenkoeessa näkyy hänen hemoglobiini on tosi matala. Sitten mä soitan vuorovastaavalle ja myös soitan lääkärille. He huomasivat, hemoglobiini vain 50 jotain. Ja sitten tehty taas verenkoe, ota näytösopimus ja sitten tippaa 2 pusia punasoluja, vähän korjata. Ja lääkäri vielä myös tulee käymään ja tehdään TT-kuvauksen kohta. Löytyy vatsassa on paljon hemotomia. Sama illalla potilas menee leikkaussaliin. Ottaa noin yli 1,5 litraa hemotomia verta pois. Sitten koko osasto tietää, uusi opiskelija Lilia tehty niin hyvä vitalit ja päätös ja soita lääkäri. Sellainen juttu. Olen niin iloinen, mutta mä opiskelen. Vitalit on niin tärkeä hoitotyössä. Se on niin perus. Se voi antaa lääkärille tosi oikein perusteet. Ja lääkäri voi tehdä oikein päätös ja määrätyksen ja uusi suunnitelma. Se on meidän hoitotyö tärkeä asia. Ei vain kanyloittaa tai haavahoitoa. Ihan perusvitalit. Se voi huomata paljon juttuja. Kiitos.